Me siellä harhailtiin mettässä. No niin, tässä on kodissamme nyt vanha ystävämme ja tuttava mies Arne Kovala. Ikäspuolesta et vielä kerinnyt täysin rinnoin sinne Suomen rintamalle, mutta joudut sodan pyörteisiin toisella tavalla, ja joka johti lopulta sinne saksalaisten keskitysleirille. Ja varmasti joudut kokemaan erittäin kovia kokemuksia, ja on suorastaan suuri ihme, jotta varjellut siltä reissulta vielä elävänä jollakin tavalla. Kerroppas vähän alusta alkaen, miten kaikki alkoi. Jos mä nyt alan ihan alusta, niin minä Oulussa vuonna 1928 saanut lähtölaukauksen maailmalle lähetetty silloin minut. Ja niin, nuoruuteni vietin Oulussa, mutta sitten 14-vuotiaana rupesin marisemaan kotona, että kyllä mä lähdin Helsinkiin tästä, niin kuin nyt kaikki sen ajan nuoret jonnekin menivät, niin kovasti kotona pantiin vasta, että ei tästä mihinkään lähetä, mutta niin kyllä mä voitin sen homman kuitenkin. Ja no äiti sitten hyväksyi, että se päästään lähtemään ja lupasi laittaa eväät mukaan sitten. Ja minä sitten meinasin, että ei mitään eväitä, että niin sehän on niin kuin pikkupoika, lähetetään jo eväät mukaan. Ja kuitenkin ne eväät pantiin kainaloon ja ensi kertaa vissiin meni junaan ja asema oli tietenkin liian aikaisin. Ja eväät tuli jo syötyä ennen kuin juna lähti mihinkään. Ja no siitä mä selvisin Helsinkiin ja no isän sisko oli siellä sitten, kenen tykö mä menin Helsingissä. Ja no mulla ei nyt ollut se merille lähtö ihan päällimmäisenä siinä, mutta kuitenkin melkein ne muut työhommat jäi sitten sivuun, niin mä rupesin katselemaan, jos pääsis laivaan johonkin. Ja Katajanokalla oli siinä muutamia laivoja ja yksi oli aivan kaikista lähimpänä kauppatoria, niin mä menin sinne kyselemään, että jos te tarvitsee miestä. Ja no ne rupesi kyselemään, että no minkä ikäinen mä oon ja mutta onko sitten niinku todistus kotua, että voi mennä laivaan. Mä sitten ei mulla mitään todistusta ole, mutta ei ne voi kerran vastaankaan panna, kun ne on täällä astennet. No niin, ja ne hyväksy sitten, ne otti mun siihen laivaan ja siitä se alkoi se merimiesuura sitten. Ja ensimmäinen reissu käytiin Kotkasta puutavaraa Hampuriin ja sitten sitä jatkui sitten sen sodan loppupuolelle asti ja ne oli kyllä aika kovia reissuja siellä Hampurissakin. Se oli kauheat pommitukset siihen aikaan. Joka päivä pommitus ja yöpommitus ja sitten merellä, kun se oli miinotettua aluetta ja sotatoimialuetta kaikkineen, niin se oli, palkat oli sitten määrätyllä vesillä oli 300% niin kuin vaarallisia. Senkin takia just kun me tuotiin Saksasta paljon saksalaista sotatavaraa, että siinä oli saksalaisten, mitä nyt sotatavaraa, ammuksia ja mitä kaikkea nyt oli, niin siinä mielessä se 300% lisää siinä palkassa. No, monesko reissu oli se sitten sinne Saksaan, missä teidät internoitiin? Ja no minä en osaa sitä sanoa, kyllä me käytiin monet reissut ja en mä muista ollenkaan sitä, mutta me oltiin Helsingissä silloin kun ruvettiin huhuamaan, että niin Suomi tekee jonkunnäköisen sovinnon Saksan kanssa ja
No siinä oli semmoinen yleinen mielipide silloin, että niin, ainakin mitä minä nyt ymmärsin ja kuulin, että niin tuntui, että Venäjä marssii läpi Suomen Ei. kun saksalaiset lähtee. Ja, Kyllä kai se niin oli tarkoituskin silloin. Ja no siinä oli vissiin laivoja lähdössä Saksaan muitakin. Ja oli semmoinen mielipide, oli niin kuin ainakin miehistössä, että ei siitä tule mitään enää Saksaan mennä, että kun on välit poikki. Ja, no niin, ne vaan lähti, laiva lähti ja sitten merellä oltiin ja semmoinen ajatus, että no milloin ne kääntää niin kuin Ruotsiin, että ne niin kuin vaihtavat mietan päällystön, että käännetään Ruotsia. Ja taas miehet keskenään ei, se on merellä, jos semmoisen olisi kauhea rikos, jos samalla tavalla niin kaappaa laivan ja vaikka miehet kyllä tunsi, että nyt olisi parasta mennä Ruotsiin. Mutta niin, Saksaan se sitten kuitenkin taitaa Puolan alueellahan se on Kidynel ja Danzig. Sinne sitten mentiin ja niin hetihän ne miehitti laivan saksalaiset ja radiot pois ja radiosähköt ja vehkeet kiinni ja siihen se sitten meidän yhteys Suomeen loppui sitten niin kauan kun tultiin sitten myöhemmin takaisin Suomeen, mutta niin ei kuultu mistään oikeastaan, että mitä siellä sitten Saksa ja kun saksmanit lähti ja miten ne lähti ja miten sille venäläiset tekee ja se oli semmoinen arvotus. Kuulitteko ollenkaan radiosta mistään huhuja liikkui tietysti? Ihan silloin justiinsa. Miten sota... Vielä silloin just kun oltiin Danzigissa ja ne ottivat meidät laivasta sitten semmoisia viikon päästä vissiin maihin ja lupasivat, että niin, me päästään Suomeen. Ei. Että niin, mutta heti kun mentiin meidän maihin, ottivat meidän maihin, niin kyllä me huomattiin, että ei tässä mihinkään Suomeen olla menossa. Ei. Siellä satamassa jonkunnäköinen parakki, me oltiin siellä viikonpäivät ja sitten ne siirti meidät tuonne kaupungilla semmoinen teatteri, tanssipaikka, mitä se mahtoi olla, niin oltiin siellä. Mutta meillä oli siellä sitten jollakin, mikähän vapaus meillä sitten tuli sitten, siinä muutama päivä saatiin mennä kaupunginnekin, mutta sitten tuli taas kielto, että kukaan ei saa mennä ulos sieltä. Ja no meitä oli sitten niitä nuorempia kavereita muutamia, niin me sieltä ikkunasta mentiin takaisin katolle ja sitten toiselle katolle ränniä pitkin sitten alas ja käytiin kiertelemään siellä kaupungilla. Ja eihän me silloin arvanneet, että kuinka vaarallisia reissuja me sinne tehtiin. Mutta ei me kiinnikään joutunut ja sitten niin nämä saksmanit tuli yhtenä päivänä, niitä tuli useampia upseeria ja se oli niinku laivastoedustajia ja armeijan edustajia, teollisuuslaitoksen edustajia ja ne sitten oli pöydät ja paperit siinä ja sitten ne piti puheet, jos me halutaan mennä, joku haluaa mennä armeijaan, niin se tulee tähän ja joka haluaa mennä laivastoon, se voi tulla tähän ja teollisuuslaitokselle se tulla tähän sitten, niin kun sainaamaan itse sisälle. Niin, eikäläinen kun ihan nuori oikein ymmärtänyt näistä touhusta paljon, niin mutta vanhemmat uhot sanoi kaikki heti, että ei mitään, kukaan ei sainaa mitään. Niin. Ja allekirjoita mitään. No niin, ja me hiljaisuudessa peräännyttiin sinne sen tanssihalli tai tanssirakennuksen sinne toiseen nurkkaan ja istuttiin lattialle siellä ja ne huomasi, että tämä porukka ei kuuntele meitä ollenkaan. No niin. Ja sitten tuli eiköhän se ollut Gestapo-ukko, kun tuli sitten ja piti, niin kuin saksmanilla se on se, kun ne on hurjana, niin ne on hurjana. Se oli kyllä jyrisi niin kuin ukkonen, kun se äijä rupesi puhumaan ja siihen malliin, että joka ei Saksassa tee sota-aikana töitä, niin se syökkää. Niin. No se me huomattiin seuraavana aamuna, että ukko taisi puhua totta. Aamuaikaiset kauhia meteli tuli ja niitä sotilaita tuli sinne sisälle ja ajoivat meidän ulos sinne kadulle jonoon ja potkittiin ja ovesta sinne ulos kuule heti vaan,
junanvaunuun, semmoisen härkävaunun sulottiin ja no eihän se härkä lähtenyt, se juna milloin lähti sitten, mutta siellä me oltiin se päivä sitten, ei se matka, se Keski-Suomeen ole pitkä ollut, mutta niin, ei sillä ollut kiirettä sillä junallakaan, että sitä vähän mentiin ja taas odotettiin, asemalla seisottiin ja no siellä piti jo mennä tarpeillekin sitten, mutta kun siellä oli niin täynnä, että kun, niin kuin nyt olla voi, niin ei siinä se homma onnistui hyvin huonosti. Ja niin, sitten tultiin sinne, se asema oli pikkusen niin kuin sitä Keski-Suomen-leiriltä, että se piti kävellä semmoisen Männikkömäen yli sinne ja tultiin sinne niin kuin leirin päin. Ja sitten, siinä tuli vastaan porukka sitten semmoinen vankiporukka ja ne oli niin huonon näköisiä, niin kuin olla voi, että eihän ne pysty mihinkään. Ja joku sitten sieltä niin varmaan on menossa niin kuin jonnekin hoitoon tai sairaalaan. No mehän huomattiin sitten jäljestäpäin, että tämähän se oli se hakaa porukka oikein, meni töihin. Että ne oli parahia vielä. Ja me luultiin, että sinne menee porukka vielä johonkin hoitoon. Ja kun tultiin siihen vankin portille ja siinä oli muistaakseni portin päällä ilman taistelua ei mitään voittoa vai mikä ei semmoinen joku muistaakseni portin päällä iso kirjoitus noin. Ja niin, no, ne pistivät meidät portista sisälle ja siinä seisoskeltiin ja siinä on monenlaista äijää kävi sitten. Ei meitä kukaan puhutellut vielä pitkään aikaa ja no joku sanoi, että no missä on ne ukot niiden paperien kanssa nyt isät sais sainata. Kirjoittaa itsensä. Silloin olisi mielellään johonkin paperiin pannut nimensä, jos tarvitsee mennä sinne sisälle. Että kaikki olisi tuntunut paremmalta silloin, mitä se. Ja niin, no siinä meillä meni vissiin se päivä sitten loppupäivä siinä ja oliko se sitten niin täynnä vai mikä se oli, mutta ne veivät meidän sitten semmoisen, siitä oli, olisiko ollut puolisen kilometriä eikä niinkään pitkästään ollut, niin se oli toinen leiri siinä lähellä, ne veivät meidät sitten sinne leirille. Ja se oli norjalaisten poliisien vankkileiri se. Ja siellä oli vissiin parisataa norjalaista poliisia, jotka aikoinaan hyväksyneet vissiin Krislinkin, vaan mikä se oli se sitten sodan aikainen Norjan ministeri, mikä mahtoi olla, niin ne oli sitä vastaan, ne oli kaikki poliisia, mutta ne ei vissiin hyväksyneet sen politiikkaa ja no se järjesti kaikki sitten ne, jotka ei tykänneet hänestä, niin Saksaan sen leirille. Ja niin, no siihen me sitten asetuttiin asumaan ja olemaan ja siitä sitä vanhempaa porukkaa ne kävi töissä, mikä siellä oli monenlaista työpajaa ja kaikennäköistä työhommaa, niin ne kävivät päivillä töissä siellä ja me sitten se parakki oli oikeastaan paljon paremman näköinen parakki, mitä siellä oli siellä itse siellä pääleirillä. Ja niin, siinä se sitten nälän kanssa tapeltiin ja laihuttiin ja oltiin hyvin nöyriä. Siellä ei passannut paljon naamaa näyttää, että se oli melkein jo niin pieksetty koira oltava. Hyvin nätisti, jos ne mitään määräilisi sulle. No paljonko teitä oli suomalaisia siellä ja oliko kaikki miehiä? Meitä oli vissiin 80, kun meitä oli kaikkien suomalaisia, niin, ja siinä niin kuin laivassa on, melkein joka laivassa oli siihen aikaan, niin ainakin kokki ja sitten semmoinen, joka hoiteli sen päällystön ruokahommat ja siivoukset, niin kyllä kaksi naista joka laivassa vissiin oli, että kyllä siellä oli vissiin 6-8 naista sattui, 6 aina. Ja nyt en osas, kyllähän jos mä rupesin laskemaan, niin löytäisin ne, mutta tällä kertaa en osaa niin tarkkaan sanoa. Olitteko te kaikki siellä yhdessä? Oltiin kaikki siinä samassa. No ei niillä naisilla oli oma paikka. Että niin me oltiin kaikki yhdessä. Me oltiin kaikki yhdessä parakissa ja
Ja sitten norjalaisilla oli niitä parakkeja, sitten useampi norjalaiset oli siellä toisessa parakkeessa ja norjalaisilla oli ne saivat Punaisen Ristin paketteja joskus. Ja. Että, joka oli, jota ei minä eikä kukaan muukaan ennen ollut. Silloin vissiin kunta ei ainakaan sen jälkeen missään kuulu semmoista niin kuin Punaisen Ristin paketteja, jos tullut niin meille. Ei. Ja no siinä se tuli sitten, rintamatkin läheni sitten niin paljon, että uuden vuoden aikaa, vai olisiko se sitten ollut sieltä rintamalta päin illut oikein vasita ammuttiin oikein tykeleen ja jymytettiin silloin uuden vuoden yönä, niin kuului semmoinen rytinä kyllä, että oliko se rintama sitten niin lähellä silloin jo. Ja niin, siinä vaiheessa minä en ollut siellä siihenkään hommaan mennyt, mutta viety mua siihen, mutta ne vanhemmat miehet oli siellä juoksuhaitoa kaivamassa ja kaiken näköistä työtä niin tehtiin. Mä en osaa sanoa, kun niillä oli jotain sahaa ja sementtitehasta ja mitä siinä oli. Ja siinä vissiin keskityn leirin yhteyteen tehty, että kun siellä on paljon, jolla voidaan teettää jotain. No sitten sitten rintama tuli niin lähelle, sitten me lähdettiin sitten ja ne evakoi nähtävästi koko sen alueen, siviilit ja vangit ja kaikki, kun rintama tuli niin lähelle, että se oli tammikuun 26. päivä muistaakseni, kun lähdettiin, me pantiin sen maantien varteen 800, ne sanoi, että 800 miestä oli aina porukassa, ja lähdettiin länttä kohti menemään. Ja no, siinä kun asetuttiin lähtemään sitten, niin siihenhän heti niin väsyneitä ihmisiä ja miehiä ja siihen ne jäi, ei niille pääse siitä pitemmän. Että ne ja Sakmanit ampui sitten kaikki, ei ne jättänyt ketään eläväntä. Olen lukenut erään kirjan, jossa mainitaan useampia kertoja sinunkin nimi sieltä. Se on erään vangin muistelmat ja siinä puhutaan kuoleman marssista. Minkälainen? No tämä on sitä sitten, kun silloin kun lähdettiin silloin kun ne lähti rintamaan tulemaan ja ne evakoi kaikki sitten, koko sen leiri nähtävästi evakoitiin ja länttä kohti sitten lähdettiin menemään ja niin kuin mä sanoin, että ensimmäiset siinä kun ne tultiin siihen maanteille ja järjestäytyi sitä porukkaa, että ne kaikki tuli siihen porukkaan, niin siihen niitä heti kymmeniä ei siitä pidemmälle päässyt. Ja sitten kun lähdettiin kävelemään, niin se oli talviaika ja lumimaassa ja niin joka väsy, eikä muutaman kerran ne potkasi, jossa kaavut sinne ja kompuroit eikä päässyt mihinkään. Joku potkasi muutaman kerran saappaalla ja jos ei sitä mies vironnut, niin se ammuttiin siihen taikka lyötiin kiväärin perällä, että siihen se jäi sitten. Ja niin, siinä heti ylitettiin joki, siinä oli semmoinen vekseli, kun se oli se joki. Niin siinä lautta kulki semmoinen moottorilla kyllä käyvä iso lautta. Siinä sitten, mutta siitä kesti kauan, kun se tuli sitä siviiliä ja kaiken maailman ihmistä menossa yli, niin se siihen rantaan kanssa sitten paleltui ja jäätyi ja kuoli sinne, kun jonotettiin sinne lauttaan. No, lopulta päästiin lautalla yli ja sitten pitkin sitä jokirantaa oli semmoinen, oliko se luonnostaan, mutta se oli semmoinen aika korkea pengermä sinne ja kulki sitä joen reunaa pitkin ja mahdottoman kylmä tuuli kävi, niin se tuntui, ja kun se oli jotenkin niin aavaaja, niin ei näkynyt mitään siellä kylää tai mettä eikä mitään, niin se tuntui aivan mahdottomalta, että niin pystyy sen kylmyyden ja jaksen kestämään ja ennen kuin pääsee mihinkään suojaan. Ja niin. Siinä sitten yhdessä tiemutkassa oli aikaisemmin kulkenut joku vankiporukka ja sinne jäätynyt ja kuollut ja niin vartijat oli sen nostaneet pystöön ja niin se oli niin kuin tie viittasi sen lumikinoksen ja
sormi osoitti sen kun tuohon suuntaan ja linnut tuli syöneet sitten Niin. kaikki silmät pois päästä ja kaikki lihat syönyt. Se oli ihan luuranko siinä ja se näytti sitten tuohon suuntaan, niin se oli vähän semmoinen karmean näköinen tieviita siinä. Ja niin, sitten yövyttiin, missä ilta sattui tulemaan. Niin. Mettärireunassa tai missä ollut. Siellä ei ollut loistohotellit Ei. yökortteerina eikä Joo. ruhtinaalliset ruoka-apajat siinä. Ei, kyllä ne oli tosissaan ne. No, Ja sitten oltiin yksi kerta semmoisessa jonkunnäköinen katos, se oli niin kuin mailla semmoinen heinäkatos vaan mikä se oli aika iso se semmoinen suoja siellä. Ei siellä mitään heiniä ollut, mutta siinä ei ollut luntakaan kyllä, että niin, no siellä sitten tuli illalla sitten yöllä tappelu siellä, kun joku oli, toiset tuot, se on kuollut, ne rupesi riisumaan, että ottaa vaatteet itselleen. Ja niin, siellä tuli se tappelu, niin sitten sieltä tuli sen kuuli sitä askelista, kun Saksan marssien tuli vissiin semmoinen 6-7 mies, pieni ryhmä vissiin, ja ne tuli siellä, ja yksi lukee komentaja, niin ilmoitti kiväärin aukot piippuun ja yhteislaukaus, ja kaikki ne tyhjensi pyssynsä sinne pimiään miesjoukkoon ja vankijoukkoon ja lähtivät. Ei, se on oikein käynti. Joo, ja siellä sitten tietenkin jotkut kuoli ja jotkut haavoittui ja jotkut valittivat sitten haavojaan ja vaivojaan tietenkin koko yö ja aamulla sitä lähdettiin ja jotka oli loukkaantunut eikä päässyt, ne jäi siihen ja ei siellä kukaan mennyt kyselemään, että vieläkö pystyt lähtemään. Ei. No, kuinka kauan tämä marssi kesti? No se kesti niin siinä mitäs mä tässä yksi päivä just kattelin muista vanhasta kirjosta, niin se kesti about 48 päivää. Voi kauhia asia. Ja siinä välillä oltiin semmoinen, en muista montako aikaa me oltiin, mutta se oli joku semmoinen työleiri ollut sitten. Ja me oltiin siinä, se oli kyllä lämpimät parakit. Me oltiin siinä sitten joitakin aikoja, siitä meidän piti käydä mettätöissä sitten. Niin. Ja ja siinä sitten tässä marssiaikana siinä tapahtui niin monenlaista mutta kuitenkin niin sitten siitä oltiin mettätöissäkin siinä vähän aikaa sitten ja tämä oli joku semmoinen työleiri nähtävästi, mutta ei siellä ollut ketään muita kuin me vangit sitten. Ja no yksi ilta mulla oli sitten asia ulos, että se oliko se yö sitten pimeä kuitenkin ja sieltä ruumiskasasta kuului sitten, ne aina pantiin vaan kasajukka kuoli sitten tuommoisessa, niin sieltä kuuli sitten ääntä ja semmoista valittavaa ääntä ja no vartija kaikessa rauhassa käveli kiväärinsä kanssa sinne ruumiskasalle ja siellä joku oli niinku se puoli niinku kontalla oli siinä ja koitti niinku nostaa ylös ja niin se vanki meni, tai se vartija meni vaan ja löi kiväärin perällä niskaan, että ne pysy siellä, kun sinut on sinne laitettu, kerrat ei tästä mihinkään asiaa sun. Ja niinku tämmöistä sieltä tapahtui. Yksi kerta se oli yksi eestiläinen, minä en tiennyt, että se oli eestiläinen se mies ja se siinä viimeisiään käveli ja hoippuja ja sitten että Suomen poika auta ja no eihän meistä kenenkään auttajaksi ollut sen paremmin. Niin. Siihen se kansan nyykertyi siihen lumiselle tielle ja ja sitten yhdessä tapauksessa oli joku suomalaiset oli jonkunnäköisen kelekan saaneet tai ettei minä en muista, että sitten oli jotakin siinä kelekassa vetivät mitä tavaraa niillä oli mukana ja sitten isä käveli pikkupoikansa kanssa siitä ja
se poika, kun se oli niin pieni ja se oli jo ihan kuolemaisilla. Ja no ne pojat sitten, jos sanoi sille isä, että anna se istua siinä kelekassa, niin siihen se jäätyi se poika heti. Ja no se pakko panna siihen tiepuolelle. Niin. No siihen se isäkin sitten on, mutta ei isä lähtenyt mihinkään. Mihin teidät lopulla viettiin sillä marssilla? No sitten kun rintamat niin eteni sinne länteen päin, mutta venäläiset sitten pysähtyikin tässä ja menivät tuolta niin kuin, Selän taakse. menivät mereen sitten niin kuin sieltä tekivät motin Niin. siitä. No sitten mitä vietiin takaisin. Jaa. Kato, kun venäläiset oli Saksmanin linnuttanut Niin. sen näin päin, Niin. ja venäläiset on helppo tulla tänne päin, kun Niin. siellä ei ole mitään linnutuksia eikä mitään vastaanottoa, niin ne rupesi tulemaan sieltä takaisin. No ei muuta kuin meitä marssitettiin takaisin sitten. Ai. Ja niin ja siellä oli sitten niinku, siellä on siviilit ja siellä on naiset ja lapset ja vanhukset ja kaikki menee siellä rintama-alle. Ja sinnehän ne siviilit ja polkeutuu sinne Niin. Nehän on aivan toisten jalkoihin Niin. ja yhdessäkin ja se oli semmoinen pitkä aukea ja sieltä toiselta rinteeltä tultiin sinne aukealle ja niin oltiin ylittämässä sitä aukea, niin venäläiset tuli sitten, oliko ne tankilla vai millä ne rupesi ampumaan isommilla pyssyillä sinne ja tietenkin pienimmilläkin niin sinne aukealle ja niin tuntui, että ei ikänä sinne vastarannalle pääse kyllä. Ei. Kyllä se oli semmoinen mytsäkkä siinä ja sitten kun me tosissaan osa pääsi ja osa ei, niin ja siinä tapauksessa niin en mä tiennyt sitten, missä niitä suomalaiset oliko tuon hajallaan joka puolella ja kuitenkin sitten niin päästiin sen Aukion ylisolinen Männinkömäki sinne ja sitten tuli peltoja ja saksalaiset tuli tankilla sitten vastaan siihen, kato siihen, no vissiin siinä on hyvä puolustautua siinä venäläisiä vastaan siinä Aukion reunalla ja no oli ne tiet täynnä kuin siviilejä ja muuta, niin ei muuta kuin saksalaiset käveli niiden tankkien edellä ja jollakin kepillä ja jollakin löivät hevosia niin, että ne on pillastuja ja sinne vaan tien puolelle ja sinne meni mummot ja papat ja siviilien kuormat nuri sinne pellolle, mutta niitä oli päästävää sinne venäläistä vastaan. Ja niin siinä sitten seuraavana yönä, voi sanoa seuraavana yönä, mutta kuitenkin muutama aika sitten sen jälkeen, kun pääsi auki ja jäätiin yhteen, se oli niin kuin